on uusia upea Buena News. Minä olen Östman. Ja minä olen Westman. Supervahvat nikotiinipussit ovat valloittaneet Suomen nuuskamarkkinat. Vaikka aihe nyt ei varsinaisesti ole enää tulikuuma uutinen tai edes kusen lämpöinen, on se kuitenkin niin merkittävä asia, että päätimme nostaa sen pääuutiseksi. Kyseinen tuote on ollut nimittäin markkinoilla jo 3 vuoden ajan, mutta vasta noussut suureen suosioon nyt koronakevään. Tuotteessa on pienimuotoinen ristiriita, sillä siitä käytetään sekä kutsumanimeä terveysnuuska että myrkkynuuska. Voitte varmasti itse päätellä, kuka sitä kutsuu myrkkynuuskaksi ja kuka taas terveysnuuskaksi. Oli asia kuin vaan, nikotiinipussi ei ole sama kuin nuuska. Sillä nikotiinipusseissa ei ole tupakkakasvia ollenkaan ja nikotiini on sinne lisätty jauheena. Koska tuote on tupakaton, se ei myöskään ole tupakkatuote. Westman, mikä ihmeen kumma se siis on? Hyvä, että kysyit. Nikotiinipussi on lääkelain alainen tuote ja laiton, kun nikotiinin määrä ylittää laissa määrätyn rajan. Suomessa laillinen tupakan korvaustuote sisältää 2-4 mg nikotiinia. Viron myydyin nikotiinipussi taas sisältää 50 mg ja vahvimmat jopa 280 mg nikotiinia. Näissä lukemissa puhutaan jo myrkytystilasta kertakäytössä ja yliannostusoireista, kuten hikoilusta, heikotuksesta, pahoinvoinnista, sydämen tykytyksistä, hengen ahdistuksista ja jopa koomasta ja kuolemasta. Mitä sen oikein teet? Tämä on vakava asia. Anteeksi, innostuin hieman. Konkretisoidaan vielä hieman näitä nikotiinin määriä. Yksi savuke sisältää siis 10 mg nikotiinia, josta tupakoitsija saa savun mukana noin 1-3 mg. Perinteiset nuuskat sisältää noin 8-10 mg nikotiinia ja Suomen hittituote Odens sisältää 22 mg. Vahvin nikotiinipussi sisältää Odensin nähden siis lähes 13-kertaisen määrän nikotiinia. Very good. Eli alkoholimaailmassa tätä voisi verrata siihen, että keskioluen korvaisi samalla määrällä 61% viinaa tai yhden jäätelön sijaan söiskin 13 jäätelöä. Tai 40 km nopeusrajoituksen tiellä pistekisi menemään 520. Tai että jos... Kiitos. Katsojat varmaan ymmärsivät. Varsinkin tottumattomalla näin suuret määrät ovat erittäin vaarallisia. Nikotiini aiheuttaa riippuvuutta ja vaikuttaa suoraan käyttäjän keskushermostoon. Tätä myöten se vaikuttaa taas hermosolujen toimintaan, huonontamalla esimerkiksi keskittymiskykyä ja lisäämällä ADHD-riskiä. Juuri valmistuneen selvityksen mukaan nikotiinituotteiden käyttö on vähentynyt selvästi ammattikoululaisten keskuudessa. Niin nuuskan kuin tupakan käyttö on vähentynyt tuntuvasti tänä keväänä koronaviruksen takia. Laajempi tutkijajoukko ei valitettavasti ole vielä kommentoinut selvitystä, sillä se toteutettiin Turussa. Useampi tutkija on yrittänyt päästä paikan päälle tutkimaan tilannetta, mutta poliisi on kieltänyt tämän toiminnan liian useiden moottoritiellä Paimion kohdalla tehtyjen U-käännösten vuoksi. Poliisi valvoakin tällä hetkellä tehostetusti moottoriteiden yhdyskaistojen ja pientareiden pusikoissa. Eikö työnnöt ole jo hieman loukkaavaa poliiseja, turkoja ja moottoriteitäkin kohtaan? Minähän tässä vain raportoin uutisia. Eihän tuossa meidän prompterissa lue mitään mistään poliisien ratsioista. Sä lisäilet näitä ihan omia tänne. Ei tällaiset uutiset kiinnosta ketään. Pitää olla vähän jotain actionia, jotain mihin samaistua. Et sä ymmärrä, miten hyvän klikkiotsikon tästä saa. Tuo on kyllä totta. Anteeksi. Ammattioppilaitosten opiskelijoiden nikotiinin käytön väheneminen näyttää johtuvan kahdesta pääsyystä. Erityisesti poikien suosiman nuuskan saatavuus on koronakriisin vuoksi hankaloitunut ja sitä myöten myös hinta noussut jopa ennätyslukemiin. Toisaalta sosiaalisten kontaktien väheneminen on poistanut sosiaalisia paineita nikotiinituotteiden käyttöön. Selvitys näyttää entisestään tukevan aikaisempia tutkimuksia, joiden mukaan päihteiden saatavuus on merkittävä tekijä päihteiden käytössä. Lisäksi selvitys vahvistaa käsitystä, että yksi tärkeimmistä nuuskaamisen ja tupakoinnin motivaatioista on sosiaalinen paine. Tietysti siis riippuvuuden lisäksi. Ja mainittakoon nyt vielä, että yksikään tutkija ei ole tehnyt ainakaan meidän raporttien mukaan U-käännöstä moottoritiellä. Poliiseilla lienee myös parempaakin tekemistä kuin kykkeä moottoriteiden pusikoissa. Vai onko? No, uskon kyllä, että on.
Vai onko? Jätetään tämmöntään. Malmilla tapahtui välikohtaus, kun kaksi noin 15-vuotiaista tyttöä otti yhteen. Mikä tästä tekee uutisen on ehkä juuri se, kuinka siitä tehtiin valtava uutinen. Nujakka sai alkunsa siitä, kun toinen tytöistä oli kirjautunut luvatta toisen Snapchat-tilille ja julkaissut tilin haltijasta kuvia. Jos siellä katsojissa nyt istuu joku yli 30 dinosaurus, niin kyllä, tämä on tätä nykypäivää. Ennen vanhaan kokoonnuttiin asemalle, ja jos jotain ongelmia tuli, niin vedettiin saman tien turpaan. Nykyaikana riidat alkavat ja usein loppuvatkin somessa. Ja tässä vaiheessa, kun kaikki boomerit ovat jo poistuneet keskuudestamme, voimmekin jatkaa uutisia. Buenonewsille ei ole tietoa, kuinka arkaluonteisista kuvista on kyse, mutta ilmeisesti melkoisen, sillä tilanne eskaloitui siihen, että yli 200 nuorta osallistui joukkotappeluun. Myöhemmin tämä kuitenkin muutettiin ainakin 100 nuoreksi, joista suuri osa olikin tullut katselemaan, ja joukkotappelu muutettiin rähineksi. Yhtäkään rikosilmoitusta ei edes kirjattu, eikä ketään otettu kiinni poliisin toimesta, joten oliko totuus kenties sitten lopulta se, että kaksi teinityttöä ripi toisiaan hiuksista ja loput 10 katselivat ja kuvasivat lisää Snapchat-sisältöjä tileilleen. Joka tapauksessa tapausta yhtään vähättelemättä, velikohtaus sai alkunsa yli viikkoja kestäneessä ihanpidosta, joka johti lopulta tähän, eli oikeastaan mihinkään. Tahdomme kuitenkin muistuttaa, että tämänkaltaiset erimielisyydet on ehkä jatkossa ihan hyvä selvittää hieman pienemmällä huomiolla ja kenties vähän toisenlaisilla metodeilla, kuten puhumalla. Rähinät kun johtavat usein vain uusiin rähinöihin. Buenonewsin saamien tietojen mukaan toinen tytöstä nimittäin hävitti hiuspinninsä taistelun aikana. Oliko kyseessä kenties varkaus? Koronan ulkopuolisia uutisaiheita janova media kyttääkin jo nälkäisenä seuraavaan megajoukkotappelua. Toivomme kuitenkin, että tarinan päähenkilöt, eli tulevaisuudessa Suomen armeijan sotilasvärväjät, ovat päässeet jo jonkinlaiseen sopuun ja laskeneet sotakirveensä. Lisäksi vielä päähenkilöiden verenhimoisille tukijoukoille terveiset. Parempia tappeluita löydät googlaamalla Cats vs. Dogs-videoita. Kato, kun siinä kissa tolleen jolungia, kun kanssa lätkii toista. Kato nyt, mitä siinä tapahtuu. Aivan. Ja seuraavaksi urheilua. Doping on palannut takaisin urheiluun. Tai eihän se koskaan ole pois ollutkaan, mutta siis palannut enemmän mukaan urheiluun. Moni urheilija on nimittäin huolissaan siitä, että doping-testejä ei tänä keväänä ole tehty jossain päin maailmaa juuri ollenkaan. Laatumedia Expressen lehti on tehnyt kattavaa tutkivaa journalismia aiheesta ja haastatellut useita ihmisiä. Vain 14 kuukautta ennen Tokion olympialaisia. Kiitos, olympialaisia. Tuntuu siltä, että lähes kuka vaan voi dopata miten haluaa ilman mitään seurauksia. Monessa maassa testaukset on lopetettu kokonaan, sillä urheilijoiden täyttä turvallisuutta ei testaustilanteessa voida taata. Dopingin aiheuttamat vaarat sen sijaan sallitaan, sekä tietysti epäreilu etu, jonka dopaamisesta oman terveyden uhalla voi saada. Suomessa sen sijaan asiat on toisin. Suomen antidoping-toimikunnan karavaanariosasto on laittanut miettimyssyt päänsä ja luoneet jokaisen teiden tukon unelma-auton asuntoautoon remontoidun doping-testausaseman. Aivan. Ja samaan aikaan heidän avaruusjoukot on laukaissut satelliitin, jolla seurataan kaikkia suomalaisurheilijoita ympäri maailmaa. Mitä sä oikein selität? No siis, liikkuva testausasema yhtä uskottava kuin avaruusjoukot. Siis ihan totta tää on. Siitä on kuvia ja Anne-Maria Korte on ihan Suomessa kertonut siitä, miten Suomessa testaus toimii. Monessa muussa maassa sen sijaan on kehitetty oudompia ratkaisuja. Joissain maissa testausputkiloita on lähetetty postilla ja monessa paikassa testaukset on keskeytetty kokonaan. Ensi kevät sitten kertoo, kuinka monta epänormaalin lihaksikasta maratonaria kesän kilpailukaudelle saapuu. Ja kuinka monta raivokohtausta on talven aikana kärsitty. Syyskuussa 2013 tämä näky nauratti kovasti kansaa, mutta eipä naurata enää, ei. Sillä 1.6. uudistuneen tieliikennelain mukaan voit parkkeerata autosi juuri niin päin kuin haluat. Eli jos saat sakkosi väärinpäin parkkeeraamisesta, ei tarvitse enää rekrytoida 200 ystävääsi parkki Pirkon kimppuun Malmin asemalla, tai 100, tai 10, vaan voit vedota lakiuudistukseen. Hirmu kätevää. Mopolla ei myöskään saa enää hinata, mikäli hinaaminen haittaa ajoa tai aiheuttaa vaaraa muille tienkäyttäjille. Tästä herää kysymys, mitä ihmettä ja kummaa sillä mopolla voi edes hinata.
Ja toisaalta oliko ennen siis sallittua hinnata, jos se aiheutti haittaa? Lisäksi pysäköintikiekon käyttö ei ole enää pakollista, vaan saapumisajan voi merkata vapaasti, mutta selkeästi havaittavalla tavalla. Me vuodenjuisissa kannustammekin kokeilemaan mahdollisimman absurdeja merkintäkeinoja saapumisajan ilmoittamiseksi, kuten morsitus, graffitit ja savumerkit esimerkiksi, ja raportoimaan meille niistä, mikä toimii ja mikä ei. No. Tässähän on oiva idea esimerkiksi kesäpuuhasta lumikailla voi askarrella koko perheen voimin vähän parkkikiekkoja. Juu, joo. Eikö lähde? No, ei. No sä voit tehdä niin. Nyt kun saimme ensimmäiset uutisemme tässä vähän kiusallisesti luettua, voimme iloksemme ilmoittaakin menevämme kesätauolle ja palaamme asiaan jälleen elokuussa. Mikäli pidit uutisistamme ja sinulla on niin jotain kommentoitavaa tai olet kanssamme täysin eri mieltä, niin voit kirjoittaa kommentit alla olevaan viestikenttään. Tilaa-nappia painamalla saat tiedon uusista uutisistamme ja videoistamme ilman, että sinun tarvitsee ne itse edes muistaa. Pidemmittä puhetta, hyvää kesää ja näkemiin. Minä olin Bestman. Ja minä Ystävän. Näkemiin.